Ai terve Ismo. Mites vointi? En ole koskaan elämässäni voinut näin huonosti. Kiitos vaan sulle siitä. No, mikä on? Sä helvetin nuukki tiedät sä varsin hyvin. Mä oon just taistellut itteni irti peliriippuvuudesta ja mua todella ärsyttää se, että muun ei vieläkään luoteta. Mutta kyllä mä itse tiedän, miten väärin mä oon tehnyt. Se peliriippuvuus ei ole ainut syy, minkä takia mä käyn siellä terapiassa. Anna mulle tän ja anteeksi. Sillä välin, kun sä olit jossain pelaamassa mun rahojani! Mä olisin valmis tekemään ihan mitä vaan saadakseni pidettyä nämä nyrkit kuvissa. Seppo on vanha ystävä vuosien takaa. Mä myönnän sen, että mä tarviin apua. Ja sä olit mun tukena. Tai ainakin se itse väittää niin. Mutta kyllä se silti vähän harmittaa. Mulla vaan ketti vähän yli. Oottukaa nyt isot miehet. Mutta on vaan niin hirvittävän vaikea puhua omista ongelmistaan. No en. Minä en todellakaan ole. Minä ainoa seko. Housut ja kengät pois. Mitä Lasse? Se osoittautui rikolliseksi. Useat mokat hyötäis. Poliiseja ja sheriffejä on mun ongelmani. Ismo Laitela, teidät on pidätetty. Otan yhden laten. Mistä mä oon romanttinen ihminen? Lähdäs jatkaa matkaa. Latte riittää. Saisinko kynän? Mitä sulla on? Älä ainakaan mua. Tanja Kulta. Kun me rakastettais toisiamme niin paljon, että se kestäis nääkin uutiset.